testaamme Tikka M77 Rihlalla 1270 kaliberin ammuntamelua. Piippuhan on hieman lyhyen läntä ja tämmönen 1270, minusta semmonen viimeinen järkevä, mikä sinne piippuun voi laittaa. Muutaman kerran on niitä minimagnumeita ampunut ja korvat soi sitten lopun päivää. Eli noin, tää minun mielestä vielä menettelee. Katsotaan, päästäänkö sinne 308 meluihin. 156 desibeliin on kalibroitu mittalaite 308 piippumelulle, eli vertailukohta on, ja se 308kin mitataan tässä nyt samalla kertaa sitten hetkisen päästä. No niin. Kyllä se enempi rytkäsee. 163,3. Ihan eri meininki. Sata 56,4. Sata 59,1. Eli ihan kyllä eri on rekyyli ja ääni tässä 1270 heti. 156,4. Ja otetaan vielä viides paukku. Tässä on lyhempi piippu vielä kuin tuossa 16, mutta mittaillaan ne sinne tekstiosioon sitten. 157,7. Hartiassa tuntuu ihan eri mallia. Kyllä on mieto ja pehmeä tuo 16 kaliberinen.